keissejä. Mä kuinka krollasin hanskat! Vittu! Mä kuinka krollasin hanskat! Mä kuinka krollasin hanskat! Mitä vittua? Mitä vittua? Mä kuinka krollasin hanskat! Mä kuinka krollasin hanskat! Mä kuinka krollasin hanskat! Mä kuinka krollasin... Tästä vois tulla joku... Moro, mitä vittua? Mitä vittua? Mitä helvettiä? Mitä vittua? Oh my god. Oh my god. Kerätä kaikki tästä keissistä, kaikki. Auki puuttuu, auki puuttuu. Jos on Simo. Okei. Filtistä, ei vittu saat saada. Mitä? Mitä? Joo. Joo. Kämmi. Saavat oikeesti slikkammin vitaa. Oikein joo kakaa. Töihin. Se pitää olla aina se paskempi. Niin se on aina paskempi. Väli. Tulee sille tahalla. On kyllä pahaa musiikkia. Oi vitun saa. Oikeesti mä en ymmärrä sitä, minkä takia vittu se yksi päivä kun pelit mennään ihan paskasti, niin sitten taas pitää vittu tippua rankki, mä en tajua. Kun sitten se oh my god, samassa pros! Mones keistaa, mitä vittua? Vittu 4 keissi. Aikas elänyt vai vittu vähän paskakunta vai saata. Ei vittu vähän paskakunta. Neljäs keissi on punainen. Missä mun tuuri on? Missä mun tuuri on? Onko jengillä klippis? Mitä? No se mitä vittua? Sä käytit just sun elämäntuuri. Mitä vittua Matias? Mitä vittua? Back to back punaiset, sä oot tosissas. Mitä vittua? Mitä vittua? Se on aivan päivärin vittu logo tässä. Miksä pussissa? Maistois. Mitä? Imperial Blade! Sä vasit Imperial Bladeit! Kato VR! Vittu filtistä! Ja P250 ois kyllä ihan hieno. Onks tää hieno? Mitä kyllä on? Ei tuo kyllä hieno. Pojat, haluatteko katsoa mun inventori? Halutaan. Katsokaa mun vittu invi. Matias sä vasit vittu hanskat! Matias sä vasit vittu hanskat! Mitä vittua Matias? Matias! Pitääkö tulla koulut? Se oli toiletti se, mikä mä yritin shäkätä sitä puukolamassa. Miten se on tossa jo? Reittor. Eiks näettekö Asimov pitää vittua Matias? Säträkö Asimov? Herran jumala!